ok. Eli siis tää Savitaipaleella 3H kompleksissa Heaven, Hostel ja Hodel. Eli Country Hosteli, Country Hotelli ja Burger Heaven, kaikki tässä samassa kompleksissa. Tänään on myöskin silleen vähän tämmönen poikkeuksellinen ilta, että Wolfi on myöskin tänään tulessa. Eli keikka alkaa tossa kohta, joten nyt nautitaan vähän pizzaa ja sitten aletaan hommiin. No niin, okei, hei, ollaan täällä Burger Heavenissä todellakin. Ja Päivi on nyt ottanut kiireellisestä aikataulusta meille muutaman minuutin. Äkkiä haastatellaan. Ja sitten, kuten näet, tykkää kaikesta. Ja Joo, tänne vähän voi sitä, tulla vähän tätä. mistä tahansa maailmasta, niin täällä on vähän ehkä jotain omasta maasta. Niin just. Kaikki on tervetulleita. Joo. Ja täällä ei ole liian hienoa, täällä on niinku semmoinen Mut siis täällähän on tosi kodikas. siis kodikas ilmapiiri. Et tässä on kyllä tosiaan semmoinen, että ei ole niinku... Mut mistä, onks toi Burger Heaven, onks se vaan nimi tai vaan ja vaan, vai onko se niinku joku... Liittyykö se teidän niinku innostuksiin sit hampurilaisen kohtaan tai vai? Joo. Siis me ollaan aina tehty hampurilaisia. Silloinkin aikana erilaisia